maassa oleva jalka. Vasen jalka alas ja toisinpäin sama. Hyvä. Meillä vaan polvi rintaa, pidä 3 sekkaa. Hienoa. Ja ota vielä vasen oikein samalla tavalla. Tässä minä koitan vaatia mun käsi tänne alarattoja se reihin väliin jättämät sijoittaa. Hetken sen toinen. Näissä venytys riittää aina, niin kun on puhunut, tämmönen 2-3 sekuntia on hyvä venytys. Ei tarvitse tälle alkulämmittelyssä pitempään. Se mennä poikkiin, on hyviä. Tasanainen ja suoraan lähtee uusi hyppy. 5 kertaa vasen jalka, 5 kertaa oikea jalka. Hienoa. Maratonnoiden rytmi on kohdallaan. Hyvä. Jep. Riittää. Hyvä. Vasen tasa. Kevyesti päkiöllä. Noin. Rytmikkäästi hyppäät koko ajan tasan aina takaisin. Mainiota. Hyvä. Kokeillaan sitten tonne oikealle, siellä tytittää 3. Hypätään aina 11, kierretään tonne oikealle. Hypätään kierto tasan, kierto tasan. Kokeillaan 3 ja 5. Hyvä. Hienoa. Kattokaanko hyviä hyppyjä. Mainiota. Ja hyppää samalla tavalla sinne toiseen puolelle. Tupa tasainen samaan aikaan. Kädet toisinpäin. Ja rauhallinen hyppy. Pannu. Hyvä. Ja toisinpäin. Hei. Hyvä. Hypätään nopeammin. 1. Hyvä. Ja takaisin. Pannu. Okei. Seisos molemmin jaloin. Hei, tässä. Meillä on pikkasen. Edelleenkin huolehdit sitä nilkasta joka kerran, että se varpaat puusapsan on jenkki tässä. Hei, nyt ei vielä kantapäässä maahan ole.